Olen Esko ja koneistajana Keslalla. Olen ollut noin 10 vuotta talossa. Koneistan hitsattuja kappaleita ja muita aihioita. Osat menevät harvestereihin, hakkureihin, autonostureihin ja metsäkuormaimiin ja perävaunuihin. Työ on pääsääntöisesti yksin, mutta muutaman tiimikaverin kanssa ja koko osavalmistuspuolen kanssa yhteistyötä. Työ vaatii tarkkuutta, huolellisuutta, virustusten lukutaitoa ja hiukan maalaisjärkeä. Työstä tekee antoisaa monipuoliset päivät, että yksikään päivä ei ole samanlainen ja on useita erilaisia kappaleita koneistettavana.